Se on marraskuu saapunut ja oon päättänyt lähteä tämmöiselle yöyliretkelle ja olisi tarkoitus yöpyä laavulla ja sitten tehdä vähän päivällistä ja sitten huomenna jonkunnäköinen kiva aamiaine ja siitä sitten jossain vaiheessa lyödä kimpsut ja kampsut kasaan ja melos sitten takas taas tonne kotisatamaan. Ja tää alkoikin tää reissu aika jännittävissä merkeissä, kun täällä on aika hirvittävän kova tuuli. Varmaan joku 7-8 metriä sekunnissa mun mielestä Foreka näytti. Ja mä yritin kanotin kanssa tulla, mä pistin kaikki painon sinne eteen, että saa mahdollisimman paljon tasapainoa, 5-metrinen kanootti kuitenkin, niin semmoinen ottaa tuulta aika hyvin ja sitten tällainen ripuliranne yrittää sitä pitää tuolla luontoäidin voimia vastaan, niin kyllähän siinä aika huonosti tahtoo yleensä käydä. Ja mä sain kyllä aika niitä rantaviivoja pitkin sieltä nuoltua ja sitten jossain vaiheessa piti sitten ylittää vähän sitä, ei nyt selännettä, mutta vähän siinä sellaista samanlaista ja ei ole ottanut kuvaa sitten koittaa melot täysille eteenpäin ja mennä sitten sen tuulen mukana ja oikeasti vähän pelotti ja tuli kauheita flashbackkejä, kun me oltiin mun hyvä ystävä Villen kanssa joskus Vätsärissä melottiin Isorovijärven yli ja se oli ihan järjetön ristiaallokko ja mä en ole varmaan ikinä elämässäni pelännyt niin lujaa kylmää vettä joskus loppusyksystä ja samahan täälläkin nyt on valtavan kylmää vettä, niin jotenkin kuumotti se, että ei ihan hirvittävän kauas viitti rantaviivasta lähteä, että jos käy semmonen tilanne, että kippaakin sen vehkeen tonne, niin pystyy sitten 10-15 metriä uimaan rantaan ja sitä kautta päästä sitten turvaan. Mut nyt ollaan päästy pelipaikalle ja olisi tosiaan tarkoitus yöpyä laavussa ja täällä on hirvittävän kova tuuli. Koko ajan tuntuu, että puut on 45 asteen kulmassa tuossa yläpuolella ja saa nähdä mitä tulee ja koitetaan vähän kokkailla jonkunnäköinen päivällinen ja sitten istuskellaan iltaa ja täällähän onkin aika hurjaa, kun nyt jo aurinko laskee 4 aikaa päivällä, niin täällä on kyllä tosi pitkä ilta tiedossa ja täytyy katsoa, jos sais nukuttu jotkut oikeasti hyvät yöunet ja sitä kautta saada sitten taas virtaa tällaiseen vanhaan mieheen. Mut seuraavaksi sitten vähän katsotaan, jos pistettäisiin ruuat tulille ja onkin vähän sellainen pitempi operaatio ja katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Ei muuta kuin tervetuloa taas reissulle messiin ja katsotaan miten tällä kertaa miehen käy. Jos joku sattuisi katsoa mun viimeisimmän videon, missä mä tein köyhiä ritareita, niin muistaakseni ne maksoi yli 15 € pelkät ne köyhät ritariainekset. Ja mä ajattelin, että ei hittoa, että mahtaiskohan tällaisen yöylireissun pystyy heittämään vaikka 15 €, että pystyisi ostamaan päivällisainekset sekä sit aamiaisainekset. Ja mä sitten otin semmosen tavoitteen ja tuli ostettu tällaiset juureskeittoainekset ja sinne vähän sitten linssejä sekaan ja aamiaiseksi tuli hankittua tällaista patonkia ja siihen sitten olisi tarkoitus tehdä jonkinnäköinen viritelmä päälle ja vähän tomaattia ja valkosipulia, niin mä uskon, että se on aika bueno ja hiukan suolaa päälle. Ja tuli hankittua tollanen Petromaxin 3,5 litrainen valurautapata ja se on ollutkin aika killeri tossa. On muutaman kerran kotona tehty sen kanssa ruokaa ja kiva kun heittää sen uuniin ja kiertää uunin siksi aikaa päälle, että se kiehahtaa. Sitten voi ihan kylmästi vaan kiertää uunin kiinni, jättää luukun vielä kiinni ja antaa sen hautua siellä vaikka tunnin verran. Ja se kerää niin paljon itseensä lämpöä ja sitten kun se soppa on lämmin siellä sisällä, niin se pitää kyllä tosi hyvin sen lämmön. Et varmaan tunnin jälkeen ihan melkein kiehumispisteessä vielä. Ja nyt sitten tosiaan ekaa kertaa hän on sitten tulilla tällä reissulla. Ja katsotaan kummanen juureskeitto tulee. Et ei tosiaan ole mikään kiire sen valmistumisen suhteen. Meinaa pimeätä piisaa tähän aikaan vuodesta kyllä tosi reippaasti. Ja siinä en tiedä sitten, jos illalla jaksaisi vielä
vähän glökiä keitellään, että sellainen tuli otettua kanssa mukaan. Ja eiköhän tästä ihan hyvät setit saada aikaiseksi jälleen kerran. Ja katsotaan, jos saatais pilkottu vihannekset, juurekset silleen, että pysyis sormet ehjänä. Ja ei muuta kuin sapuskan laittoon pikkuhiljaa. Ollaan saatu soppa tulille ja rupee selkeästi hämärtää. Mulla ei kyllä oikeastaan mitään tietoa mitä kello on. Kyllä se varmaan on jo. Ehkä yli 4, varti yli 4kin voi olla. Selkeästi huomaa, että tällainen sininen tunti alkaa laskeutua. Ja mä ajattelin käydä vähän kanottia kattoo, että se nyt on varmasti kondiksess, kun mä joudun vähän silleen hazardisti parkkeeraamaan sen kanootin, että mä en ihan päässyt siihen, mihin piti tulla alualkaen. Ja tossa oli semmonen pieni suojaisa paikka, niin mä vedin oikeastaan suoraan siihen ja heti vaan kanotti ylös ja käveli siitä tohon laavulle. Et ei oikein uskaltanut jatkaa siitä eteenpäin, kun se oli oikeasti niin kova se aallokko siinä. Ja oikeastaan tuuli enemminkin sitten sieltä selän takaa, että se olisi äkkiä sitten jatkanut ohi ja järven toiseen päähän ja sieltä ei olisi sitten päässyt ikinä takaisin. Mutta käydään sitä kurkkaa. Mä nappasin 2 solumuovialustaa. Mulla ei ole oikeastaan mitään muuta sitten mukaan muuta kuin makupussia. Pari sellaista solumuovialustaa. Koitetaan niitten kanssa nukkua. Se on paljon mukavampi tällaisessa laavussa, kun siellä nyt voi olla ihan mitä vaan. Ja ei sitten tollanen itse täyttyvä tai ilmalla täyttyvä makualusta sitten paukahda sinne. Ja nyt on silleen rento nukkua siellä ja pari sellaista päällekkäin, niin se on kuin himas nukkuisi. Käydään ne hakea sieltä kanootista, toivottavasti tuuli niitä ei ole vienyt mihinkään. Ja sitten takas vartioimaan, että miten meidän soppa porisee ja varmasti se porisee ihan hyvin siellä. Ja alkaa jo pikkuhiljaa nälkä tulemaan ja kyllä tämmöisessä mettäolosuhteissa niin syö vaikka pieniä kiviä, ne maistuu hyvältä. Et toivon mukaan toi nyt maistuu sitten hyvältä ja kurkumaan vähän sekaan, niin pysyy flunssaloitolla ja aika jees. Se olisi soppa vihdoin ja viimein valmis. Ja se on tossa ollut varmaan jonkun pari tuntia. Tässä on selkeästi tullut todella pimeä ja ihan käsittämättömän upea tähtitaivas. Tuuli on vieläkin ihan älyttömän luja ja huomaa, että tässä laavussa se savu pyörii koko ajan ympäri. Jotenkin tuntuu, että ehkä on helpompi vaan ehkä haahuilla vähän tossa laavun ympäristössä, niin saa oikeasti fressiä happea ja ei tarvitse tässä sit oikein kovin savus olla. Et jos tää tuuli meinaa tämmöisenä jatkuu, niin täytyy kyllä sammuttaa melkein toi notski ennen kuin menee nukkumaan. Et jotenkin tuntuu, että kerätä laavuja hälyttää paljon savua. Et vähän silleen huono ilta, mutta
ainakin tähän mennessä ollaan saatu rauhassa olla täällä laavus, niin se on ehkä kaikista siistein juttu, että saa oikeasti yöpyä tässä. Ja seuraavaksi tarvitsisi heittää melkein sitten soppatauluun ja miettiä, jos sitä riittäisi jotain glögiä vähän keitellä. Ja katsotaan mihin saakka puut riittää, et ei viitti hirvittävästi enää lähteä hakemaan puita. Et vähän vaarallistakin tämmöisellä pimeällä, kun tossa tuulee aika lujasti ja selkeästi vielä tuollaista pientä aaltoa lyö rantaan, niin ei viitti hirvittävästi lähteä otsavalonkaan tonne kanootin kanssa hakemaan lisää puuta. Et ehkä jonkun glögi jaksaa tossa sitten vielä keitellä ja hetken kuluttua saakin sitten jo kaivaa makuolusta ja makupussit esiin ja pistää pikkuhiljaa päätä tyynyyn. Ja oli ihan älyttömän upea. Kuu nousi tosta vastapuolelta ja mä kävin sitä vähän ihailemaan ja se oli kyllä hieno. Teki semmosen kuun sillan ja oli semmonen ihan keltainen kun se nousi, niin siistin näköinen. Mut nyt alkaa sen verran kova nälkä olemaan, että maistetaan millainen soppa tuli ja mä heitin sinne yhden kasvisliemikuution vielä sekaan ja lisäsin aika reippaastikin suolaa. Et nyt sitten luulis, että toivon mukaan ainakin, että soppa on hyvinkin maittava. Eiköhän parissa tunnista sinne ole saanut vähän makua imeytetty itteensä. Hyvää huomenta. Olikin mielenkiintoinen tuo eilinen ilta, kun siinä se tuuli sit alkoi yltyä aika rajusti sinne illan mittaan, vaikka sen piti just toisinpäin mennä, mut taas se luontoäiti jaksoi sitten yllättää. Ja tässä oli silleen vähän harmillinen, niin kuin tuossa aiemminkin sanoin, että se lähti vähän se savu jotenkin pyörii tässä laavussa ja se heitti tosi paljon tuonne laavun sisään sitä savua ja tässä ympäristössä. Ja jotenkin sit päädyin sellaiseen ratkaisuun, että hain vaan vettä tosta nokipannulla ja sammutin koko notski ja menin siinä joskus 8 jälkeen, hyppäsin makupussisyövereihin ja katsoin, että josko sitä sais vähän unta ja kyllähän sitä sit sai ja oli yllättävän hyvä kyllä nukkuu, että mulla oli tosiaan 2 tollasta solumuovialustaa päällekkäin. Ne on kyllä silleen kiva, kun ei oo mitään puhkeamisvaaraa siinä, niin voi huoletta heittää ihan mihin huvittaa. Ja oli kyllä tosi lämmin yö, mikä on vähän hämmentävää, että tässä kuitenkin aletaan elää marraskuun puolta väliin, että pitäisi kyllä oikeasti olla jo vähän viileempi. Mä kävin aamulla hakemaan tosta vastarannalta vähän puuta. Oli kyllä niin upea meloa, että siinä oli kuu valaisi aika hienosti ja alkoi semmosia kellertäviä sävyjä näkyä tuolla taivaan rannassa ja oli kyllä todella upean näköinen ja siinä hetken aikaa ihastelinkin tossa järvellä sitä, että ei ollut mikään kiire tohon toiselle puolelle ja nyt sitten tulet tehtyä ja ajattelin seuraavaksi laittaa vähän glögiä, kun sitä ei nyt eilen illalla tullut laitettu laisinkaan, että jostain sattuneesta syystä ja katsotaan, josko saatais päivä käyntiin sillä ja sen jälkeen pikkuhiljaa aamiaisen laittoon ja laitetaan vähän sitä patonkiin ja sinne vähän tomaattia väliin ja sit mä ajattelin, että mä voisin tehdä silleen, että mä laitan vähän öljyä ja valkosipulia ja sekoitan niistä sellaisen litkun ja hiukan suolaa ja sitä sinne patongin väliin, niin luulis kyllä toimiva ja varmaan aika aamiainen ja ruoka oli eilen illallakin tosi hyvää. Et ainoa ehkä mikä tuli, että olisi voinut toisen sellaisen kasvisliemikuution heittää sinne sekaan, mutta kyllä se siinä pahimpaan nälkään meni niin, että soi. Ja sitten ehtoolla vielä tuossa käden kanssa pesin ton padan ja laitoin sen tohon kuivuun. Et en oo uskaltanut sisään katsoa vielä, toivottavasti ei ole kovin ruosteinen, mutta kyllä se tuntuu ainakin, että siellä olisi ollut paljon öljyä pinnassa. Mutta ei muuta kuin aamiaisen laittoon ja ihaillaan tätä ihan valtavan upeata aamua. Ei hitsi, ei vois paremmin oikeastaan sunnuntai alkaa. Aika bueno.
Ai että. Siinä tulikin syöty sit aika aamiainen. Oli kyllä sen verran valkosipulia, mitä ei koskaan voi olla kyllä liikaa. Et kellään ei varmaan ole tänään kivaa, joka joutuu mun seurassa olemaan, mutta nyt tänään täytyy vähän olla itsekäs tälleen aamusta ja syödä just mitä huvittaa. Ja täällä on valtava upea aamu, aurinko nousee ja se nouseekin todella myöhään. Et mä itse asiassa huomasin, että varmaan joku 15-16 tuntia rupeaa olemaan sellaista joko ihan hämärää tai sitten ihan pilkkopimeä. Ja nyt sit tosiaan selkeästi rupeaa taas vähän tuuli yltymään, mutta ei juurikaan. Siis semmosia lukemia mitä eilen oli. Nyt tästä saa pikkuhiljaa vähän taas kimpsut ja kampsut pakkailla. Heittää kanhootin kyytiin kamat ja mies. Ja siirtyy pikkuhiljaa taas sit seuraaviin seikkailuihin ja valmistautumaan vähän uuteen alkavaan viikkoon ja sen tuomiin kaikkiin uusiin kujeisiin. Ja teki kyllä ihan älyttömän hyvää taas tällainen retki. Näissä on kyllä jotain taikaa. Tämmöisissä lyhkäisissä retkissä syödä hyvin ja nyt tällä kertaa päästiin vielä superhalvasti ja se on aina mukavaa. Ja mä taidan melkein tossa vähän kupillisen 2 glögiä vielä juoda ja sit tosiaan kamat kasaan. Ja oli taas mukava, kun olit reissus messissä ja koitetaan katsoa taas, että mitä seuraavaksi keksitään. Että onko silloin jo lunta maassa vai saadaanko ennen sitä tehtyä jotain. Tai toivon mukaan ainakin lunta tulee talveksi. Että se on aina sellainen piristävä, tuo paljon valoa. Mut nyt nautitaan tästä kauniista päivästä. Katsotaan kun aurinko nousee ja hengitellään raikasta ilmaa. Moikka!